Terve! En tiedä kuuluuko mitään, mutta otetaan musiikki pois korvista. Jos tuulee, niin ihan pahoittelee, otetaan ehkä uusi pätkä sitten jossakin muualla, mutta nyt on perjantai ja torstai korjaa. Huomenna starttaa Nuts YP 160 kilometriä. Ennakkotunnelmat on hieman jännittyneet. En ole ihan varma, miten jalka tulee kestämään. Oikeassa jalassa on jotakin ongelmaa. Lonkka tuntuu ihan hirveältä. Välissä se vihloo niin, että meinaa saa askellettua ollenkaan, mutta jospa se jaksas. Jos se hajoaa matkalla, niin sitten lopetetaan kesken. Ei ole tarkoitus tappaa itseä kuitenkaan. Tässä on enemmän hävittävää kuin saavutettavaa. Yleisfiilis muuten on tosi hyvä. Kunto tuntuu nousevalta. Nyt pari viikkoa on joutunut melkein lepäämään kokonaan tuon jalan takia. Kilometrit on jäänyt vähäiselle, mutta sitä ennen oli 3 viikkoa oikein hyvää tekemistä, niin jospa se sieltä kantaisi vielä. Tämä on ainakin kevennelty. Syke pysyy alhaalla ja jonkun verran ehkä tottunut tähän lämpöönkin. Nyt tuulee tosi paljon, että se vaikuttaa tähän, mutta ei tule ihan järjetön hiki. Mä lähden takaisin tonne hölköttelemään, syömään. Terve! Se on kisapäivä. Nyt on lauantai, Nuts YPH. Nyt on perjantai. Mulla ei ole koko ajan päivät sekaisin. Mutta siis 160 kilometriä. Pitkä matka. Jännittää. Valehtelisin, jos sanoisin, että ei jännitä. Jopa vähän pelottaa, hirvittää, ahistaa. On kyllä ollut semmoista hermoilua viimeiset pari päivää, että oksat pois. 3 viikkoa sitten oli ihan 100 varma siitä, että ei tule olemaan mitään ongelmaa, menee ihan huikeaa hyvin. Nautiskele maaliin vaan. On se mahdollista vielä mennäkin nautiskele maaliin, mutta ainoa mikä oikeastaan epäilyttää on, että miten jalka kestää. Oikeassa jalassa on ollut nyt 2 viikkoa kipuilua. Varmaan oli pitempään rasitusvamma, mitä en antanut palautua kunnolla ja vein viimeisen määräblokin ja siihen ehkä vähän liikaa tehoa kylkeen, niin ihan turhia vetoja. Niin nyt on sitten joku nivel kipeä. Oikeastaan lonkan koukista ja polvitaive. Kaikki oikeastaan prakaa. Että jännittää vähän nähdä, että miten se menee. Tavoitetta ei ole mitään muuta kuin, että pääsisi maaliin. Se on ainut tavoite. Täällä on aivan järkyttävän kuuma. 30 astetta. 30 astetta ennustetaan, että tulee olemaan lämpöä. Se tulee olemaan itselle aika paljon kyllä. Pitää muistaa juoda paljon vettä. Ei pilvehattaraa missään. Kello on nyt 25:09. Ja lämmittää jo nyt niin mahdoton, että huh. Go! Hyvää matkaa arvoisat 160 kilometrin juoksijat. Let's go! Nauttikaa matkasta. Kiitos. Pitäkää huoli itsestänne, pitäkää huoli toisistanne. Koskaan ei ole niin kiire. Jos toinen tarvitsee apua, sitä apua annetaan. Se kuuluu polkujuoksun etikettiin. Pitäkää myös kansallispuisto puhtaana, älkää jättäkö roskia sinne. Se auttaa siihen asiaan, että pääsemme myös ensi vuonna. Ajaa 70 ja on lämmin. Syke on vähän korkeamalla, pitää yrittää vähän laskea. Jäähyttää kroppaa, muuten leikkaa kiinni. Saavutettu käyttöön, lähdetään kiipeämään. Eikä nousua. Lämmin on.
Ensimmäisen tunturin juurelle saavuttua lähdetään kiipeämään. Tuolla näkyy ihmisiä napon junona eteenpäin. On hieman hankaluuksia kyllä tuon lämmön kanssa. Syke ainakin laskee kyllä mukavasti. Ei pysy koko ajan korkealla, niin ei ole lämpö halvaukseen. Uhkaa ihan vielä. Varmaan riittää. Tämä pelkkä kiipeämistä. Terveistä äidille. Niin oli pieniä teknisiä haasteita tuossa. Kamera-asetukset meni ihan sekaisin. No aina sammuttaa se. Vittu. Puoletakusta meni ihan turhaan. Kohta 30 tänne. 3 tuntia 48 minuuttia mennyt. Ihan ok menee. Mä lämpö tekee kyllä ihan hirveä. Syke on koko ajan liian korkealla. Tai en oikeastaan tiedä onko se. En uskalla ottaa tuohon kelloon mittariin, mutta sieltä huolosta sitten niin paljon vettä kantaa kun pystyy ja evästi kohti pallasta. Minun klassinen taipumistesti. Aha, perkele konni. Periin. Katsotaan huoltotarpeen. Älä vitun puu. Vettä niska ja äkkiä. Helvetti. Jaa, täällä on avattu avoimet ovet. Tästähän menee helvetti karhukia hirvi. Vielä taipuu sen verran. On kyllä vähän hankala hetki, mä nousin. Paahde. Huolosta selvitty. Ei niin paljon juomaa kun pystyy matkaan. Siellä sinne kokonaan banaania ja käsipsiä ja suolakurkkuja. Nyt päätä. Täällä painaa nyt kohti. En muista minkäkin kerran nousua, mutta jotakin nousua kohti. Monta viivaa mennä. Oikein mukavaa painaa mitä mennä. Voittaa vähän säästellä, ei pidä ihan pilttiä itseä tässä vaiheessa. Mennään vähän maakarampata välissä, taas kun suolan pois. Oli kyllä tätä huutoa pitkätä, niin edellä hankalaa. Jos mä se tästä täältä. Otin kammasta. Vieläkin tärkenee. 42 kilsaa. Purosta otettiin vähän viilennystä ja painellaan kohti lumikeroa ja kumppaneita. En muista missä järjestyksessä ne tulee, mutta täällä sitä mennään. On kuiva ja kuuma. Tai se haittaa. Hiljaksi eteen. Aika hämmentävä tilanne, kun 6-6 miesten kärkiä. Niitä on varmaan 5 tullut ohi. 160 pisiä, niin eessäpäin ei näe ketään, kun ne menee niin lujaa. Saa ihan yksin täällä painaa. Takana näkyy aina joku tuolla kauempana. Laajon porukka. Eipä se mitään. Saa mennä yksin rauhassa. Ihan kiva. Jatketaan. Mennessä olla vaikea, vaan nyt on taas kiva. Ei jaksanut kuvata tuossa hetkeen, kun oli itkupotku raivarit tuli melkein. Voi. No nyt se taas kun päästä nyt päälle ja tuulee, niin on jättää kiva. Täällä on oikein niinku käsitellä. Täällä oli kuortoria nuijaa. Lähdetään kirimään, saatana. Ne ei me lähde kirimään.
Pidetään vähän vasta tullut, mutta kyllä niitä ehtii tulla vielä. Jatketaan kiipeämistä, kohta tullaan lumikerrolle. Sitä mä olen miettinyt, että miten voi helvetti potkasta aina sama varpa. Samasta jalasta sama varpa. Mun ei kertaakaan tälläkään reissulla vasemmassa jalassa osunut yksikään varpas mihinkään. Oikeasta jalasta pottuvarpas on potkastu viimeisen kilometrikin aikana 6 kertaa. Ei oo muuten kynttä jäljellä. Ai vittu. Koko ajan jää kiinni. Mulla on koordinaatio niin paska, vaan mikä tässä? Kertokaa joku. 50 kilsaa. 7 tuntia 13 minuuttia. Joku voisi sanoa, että liian kova tahti. Sanoa ehkä itekin, että oho. Vittu. Mä oon tuntunut ihan hyvältä koko ajan. Totta kai nyt jaloissa painaa, mutta pääsee pallikselle niin hyvissä ajoin, että siinä voi syödä ja se olisi vaikka kävellä kun loppumatka. Ei tunnu missään. Palataan poistamaan kun akku loppu. On muuten kiivetty, kun 4 kilsaa tultu ylöspäin ja tullaan aikaan nyt kyllä päälle ja siellä ottaa seuraava. Tässä kameralaisesti pitää se harmittaa. Muuten on kiva. Puolta lähestyy siitä kokista ruokaa, keittoa. Mulla on varmaan riittämään akku loppuun asti, mutta katsotaan sitten, jos mä puhelimella kuvaan sitten jotakin videoita siihen. Nyt jatketaan kiipeämistä. Moi moi. Oi, joka kerta kun mä katson tässä pohjin takaa. Pikkuhiljaa aletaan lähestymään pallasta. Alas ja ylös ja alas ja ylös. Miten myötä sitten vittu joku rautinen. Ihan tällä maisemat on ihan miellyttävät. Merka taipuu tästä. Joo, ai kevyesti. Ylhäällä liikaa tarvitsee. Oi, etureijät ei tykkää tästä alamäestä. Ei se haittaa. Kiipeäminen ei oo ongelma, siihen mulla riittää voimaa. Tämä alaspäin. Alaspäin meneminen. Tämä on ärsyttävää. Rintona antaa mennä, vaan kun pelottaa, että kaatuu. On pitkää laskua. On ihan ikuilu alas. Tää etureisi. Meikä mä oikealla reijalla oon, minä oikealla. Kaunista on kyllä. Ilta alkaa laskeutumaan yhä enemmän. Siellä sataset valmistautuu lähtöön ja koitetaan ehtiä ennen niitä sitä kapeimmista kohdista pois, että ei ihan koko ajan väistellä. Chip chip, let's go! Mennään aika nopealla. No niin, Pallaksen huolto takana. Menin pääsäkouluksi. Ja tuttuja, niin meni ihan paskaa niitten kanssa. Yksin täyttelässä pulloita kesti. Keitto oli niin kuuma, että ei saanut syötyä melkein. Täällä nyt mennään. Ei näillä paina vielä pahasti. No ehkä vähän päässä tuntuu, mutta se on ihan normaali. Mennään eteenpäin. Sitten tämä muuten vittu iloksi muuttuu. Hop hop. Vedetään se pakia kohta, mikä kaikki on. Tekihille. Kohta 80 kilometriä ja 12 tuntia ja 13 minuuttia ollaan tullut. Ihan hyvin. Ihan hyvin meillä mennään. Sitten lasketaan niin kuin, jos jaksaa samaa vauhtia, niin se olisi 24,5 tunnin reissu. Joo. Hyvää huomenta tuleva minä. 85 kilometriä pärähti täyteen. Kello on 11:02 aamulla. Päästetään nopeammat ohi.
sataset painaaminen. Tällä hetkellä tuntuja ei oikeastaan missään muualla muuta kuin että henkinen hyvinvointi on vaakalaudalla. Se on ihan normaali. Pallas Rauhalankin suoritettu. Oli pitkä. Voi kertoa, oli pitkä. Nyt lähdetään Pahtavoimaa kohti. Homma etenee. No niin, se on Stubbin laatima Move Challenge täällä, eli liikkuvuustesti. Poroaita, katsotaan miten miehet pääsee läpi. Akkutilanne näyttää huonolta, loppuu aika kesken. Tää alkaa rajoittamaan tätä, ai saatana. Helposti. Noin. Kevyesti. No missä? Hyvää huomenta. Kello on 4:30. 98 kilometriä tullut kohta 99. Ei ole jaksa. Ei ole enää kuin 60. En miettikääkö mikki. Viimeinen nyt on tänne. Oikeasti ihan vituu varskasta, mutta ei kerrota kellekään. Olta jäänyt taakse ja Eurokaltiota kohti mennään. Elämä hymyilee. Aamuaurinko nousee. Jaksaa vielä hölkätä, ei oo. Ei oo kevyyttä. Ei sinällään satu mihinkään, mutta nyt tasainen turtuminen. En vaihtanut ehkä kenkiä, yllättävän hyvin on kestänyt. Sykekin nousee koko ajan. Nyt on semmonen 745 minun kilsoja mennään ja 130 sykeettä. Ihan ok. Maalia kohti taas. 110 täynnä ja tästä painetaan kerrolta alas ja kohti toista kerroa. En tiedä näkyykö tuota takaa, mutta äkäiskerron nousu on lyhyt ja julma. Vähän eläkettiin jyrkkä. Viime vuonna oli tiukka paikka mulle siinä. Katsotaan miten tänään menee. Jyrkkää on. Mutta kohta pääsee syömään. Tulee niinku enemmän kuin tarpeen. Kävi äsken aivan nollissa. Aivan nollissa kävi. Sinne jäi peurakaalat jo. Nyt me lähdetään koti Yllästä. 49,3 maaliin. 28 kilometriä Ylläkselle. Vamos. Terve. Ihan jaksanut kuvata. 125 kilometriä mittarissa ja hiivitään hiljalleen kohti Kesänkiä ja sitten Ylläsjärveä ja lopun koitoksen. Täällä on taas ihan vitun kuuma. Vaikuttaa yleismielialaan ja ei oikein meinaa jaksa pumppua enää hakata. Syke ei oikein meinaa nousta, niin semmonen heikko olo on. Hitaasti eteenpäin. Voiko ainakin helpompaa, niin Kesänjärvellä mennään ja vauhti kiihtyy. No voimia ei oo, mutta esitetään, että on. Ei muuta kuin lähdetään kiipeämään Ylläksen päälle. Ja voi. No niin. Ylläsjärvelle päästy ja täällä on festarin meininki. Me lähdetään Sampon kanssa tuonne pikkasen kiipeämään tonne ylös. Kuumahan täällä on kuin perkele taas. Kädet on palannut ja jalat on palannut eilen. Ajannetaan se haitata. Taas on kuuma. Ja sen keksin monta asiaa, mitä enemmän tekisin, kun kiipäsin tätä. Se on helvetti. Aina, mutta ihan ok. Mä tuoda meidän jalalla 3 seiskaa. Oi. Päälle päästiin. Sitten lähdetään puottamaan alas. Kohti kellokista. Vamo. Hyvin helvetti saavutettiin. Maali ottaa. Nyt on mies loppu. En aio kuvata maalia. Aion nauttia ihan itse. Kiitos hei.
No niin, terve. Nyt on maanantai, kello on 20:05. Kisasuorituksesta tai matkasta, reissusta, maalin tulosta on aikaa semmonen 48 tuntia. Palautuminen on lähtenyt ihan hyvin käyntiin. Suurimpana ongelmana ehkä tuommoinen nilkkojen turvotus ja varpaiden kipuilu. Mutta lihakset on yllättävän hyvässä kunnossa. Siihen nähdään, että minkälainen matka oli ja minkälainen helle oli ja minkälaisia vaikeuksia siellä oli. En oikeastaan rehellisesti sanottuna muistakaan puolia, mitä on kuvannut, sen verran hyvässä huurussa mentiin eteenpäin koko ajan. Piti keskittyä niin paljon siihen, että menee vaan eteenpäin synkimpinä hetkinä, että ei tullut mielenkään ottaa kameraa esille. Mutta jos tämmöisen pienen analyysi heittää tähän loppuun siitä, näkemättä yhtään, että mitä siellä oikeasti on ajatellut, koska mulla ainakin niin se suorituksen aikainen ajatuksen juoksu katoaa päästä. Sieltä jää semmoisia pieniä hetkiä mieleen, mutta ei pysty ihan kaikkea muistamaan. Alkuun otin tosi rauhallisesti tuo jalan takia asfalttipätkän. No, rauhallisesti semmoista 7 minuuttia kilometrille. Ekan kympin ja ekan nousun. Ja siitä lähdin vähän nostamaan vauhtia kevyesti. Siinä vaiheessa fiilis oli vielä ihan hyvä. Helle tietenkin otti aika isosti. Kaikista varmasti mehut pois. Itellä tuntui tosi pahalta. Mietin jo siinä toisessa huollossa, että pystynkö jatkamaan tästä eteenpäin, että onko tässä mitään järkeä. Oli niin huono olo. Mikä ei ime, tai kaikki mitä joi, niin se vaan katosi johonkin ja koko ajan janotti. Alkoi oksettamaan, ei saanut oikein syötyä mitään, niin siinä huollossa vedin niin paljon banaania naamariin kuin vaan ikinä pystyi. Varmaan siis käytännössä 2 banaania kokonaista, mitä palasia mitä laskin siinä. Kävelin eteenpäin sitä asfalttia ja lähdin kohti Pallasta menemään. Pikkuhiljaa Pallakselle kohti kun mentiin, niin se olotila vaihteli siinä tosi paljon. Oli pitkä aikaa se huollon jälkeen huono olo, mutta mitä lähemmäksi Pallasta päästiin, niin alkoi tulemaan ja ilma pikkasen viileni ja pääsi sinne tuntureiden päälle. Niin alkoi yhtäkkiä kulkemaan pikkasen. Nousut jaksoin tulla tosi reippaasti. Sieltä alkoi tulemaan selkää pikkasen vastaan, mikä antoi itselle semmoista pientä jaksamista siinä, että okei, täällä on muillekin hieman hankalaa. Pallakselle tuli aika lailla tasan 10 tunnissa. En ollut ajatellut mitään aikaa, että ajattelin, että semmoinen 10 tuntia olisi ihan ok, niin se meni sitten aika lailla jetsulleen siihen, mikä oli sinällään positiivinen yllätys. Niin siitä huollosta kun lähdettiin sitten eteenpäin, tai lähi eteenpäin, niin tuntui pikkuhiljaa, että elämä voittaa. Se yö kun alkoi viilenemään siitä, niin alkoi tuntumaan jo normaalilta oloa ja jaksoi juosta tosi hyvin. Hieman alkoi siinä tietyssä aroissa paikoissa hiertymää tulla, niin pysähyi siinä hieman kuivakäymälässä suorittamaan operaatiota ja jatkoin matkaa. Ja siitä tuli sitten tuttu naama vastaan, niin siinä vähän aikaa pysähyi juttelemaan ja jatkettiin siitä sitten yhdessä matkaa eteenpäin. Mikä näin jälkikäteen ajateltuna oli kyllä tosi iso apu itselle sitten. Että mulla riitti siinä hyvin jalkaa, niin ja silloin kun mulla ei riittänyt jalkaa, niin vedettiin toisiamme siinä vuorovedoin koko ajan eteenpäin. Ja kun siinä oli toinen tuttu ihminen, kenen kanssa mennä, niin se loi semmoista uskoa itselle siihen, että ehkä tää tästä maaliin tulee vielä. Tai oikeastaan en epäily sitä, että se ei maaliin tuu. Mulla on semmoinen hyvä tapa huijata itseä, että katoaa sinne jonnekin synkkyyden keskelle ja tuijottaa vaan siihen 3 metriä eteenpäin. Ja vauhti ei päätä ehkä huimaa, mutta eteenpäin mennään koko ajan. Siitä sitten mentiin huoltopiste kerrallaan eteenpäin, välillä reippaasti juoste, välillä vähän kävelle, ylämäkiin reippaasti sauvakävelle ja alamäkiin niin paljon kuin lähti jaloista. Peurakaltiaan kun päästiin, niin siinä otettiin sitten totaalinen eväsretkitauko. Kaikki mitä sieltä pisteeltä löytyi, niin syötiin. Ja se oli kyllä hyvä. Se vaikka ei oikeastaan tullut edes mahaan niin täyteen siitä, vaikka söi tosi paljon pizzaa, nuudelia, droppäkistä, mitä oli sinne pakannut, vauhtikarkkia vein siinä yhden pötkön kerrallaan, kun ei ollut saanut niitä aikaisemmin menemään. Ja mulla oli siis siinä vaiheessa käytännössä puolet eväistä syömättä ja puolet urheilujuomasta juomatta, koska
voin sanoa, että tuommoisen 31 asteen auringonpaisteessa se tailwindi ei maistu ihan herkullisimmalle. Ylläsjärven huoltoon kun tultiin, niin siinä vaiheessa itsellä oli oikein selkeä mieli taas ja Sampolla oli pikkasen vaikeampaa ja tein semmoisen itsekään päätöksen, mutta myös jokainen tekee omaa suoritusta, että Sampo jäi siihen nousu alkuun varjoon istumaan, hieman viilentämään itseään, niin minä lähdin paahtamaan niin paljon kuin jaloista lähti sitä mäkeä, koska oli semmoinen olo, että jos mä jään tähän hengailemaan, niin mulla todennäköisesti jalat leikkaa kiinni. Niin vedin sen ylläksen nousu. Kattelin sinne ylöspäin, että selkeä näkyy ja nuo minä otan kiinni ja osan niistä sain kiinni ja osa otin sitten siinä alamäessä. Alamäkenkin tuntuu, että huoltotietä pommitin tulemaan ihan vapaa-pudotuksella, todennäköisesti en oikeasti. En lähellekään tullut vapaa-pudotuksella, mutta sen verran, että reisissä tuntui jo paljon. Kellokkaan huoltoon kun pääsin, niin oli semmoinen hyvä polte joka paikassa. Kellokkaan huollossa en pysähtynyt muuta kuin otin siitä vaan pikkasen vanhasta lötköstä vettä niskaan ja vetäsin yhden lötkön urkkaa kerralla naamariin ja jatkoin matkaa. Mulla oli sen verran vielä vettä, että se riitti ihan hyvin loppuun asti ja tiesin, että siinä on vielä yksi piste, mikä on laitettu noille 15 kilsa ja 3/7 juoksijoille, että siitä saa tarvittaessa sitten vettä. Kameraa en muistaakseni siinä lopussa enää paljon ottanut esille, että se taisi olla semmoinen, mä halusinkin ottaa itselle sen maalisuora ja muistella sitä matkaa siinä, että olipa reissu. Tuijottaa sitä lähestyvää vapautta, mikä sieltä kohta koittaa. Mutta kokonaisarvosana tästä reissusta niin on positiivisen yllättynyt, miten jaksoin. Se niiden vaikeiden hetkien kestäminen ja sieltä nouseminen aina uudestaan. Niin siitä on kyllä tosi iloinen, että en missään vaiheessa antanut totaalisen periksi, vaikka välissä tuntui todella vaikealta. Ja onnittelut kaikille muillekin, ketkä maalin pääsi, koska voin sanoa, että oli kuuma. Oli siis todella haastavaa. Etukäteen en ollut ajatellut mitään aikaa. Tärkeintä oli päästä vaan maaliin suhkot ehjällä suorituksella ilman pahempia paikkoja hajoamisia. Aikaa taisi mennä joku 27 tuntia 15 minuuttia, mikä on siis tosi positiivinen yllätys. Jos haluaa jossitella, niin olisiko niillä lyhyemmillä huolloilla ja pikkasen kun olisi potkinut itseään enemmän, niin siitä olisi ollut varmaan otettavissa helposti tuntikin pois. Mutta se on yksi ja sama, koska tavoite oli päästä maaliin. Ja tavoite on saavutettu. Mutta tämä oli tämmöinen reissu ja tällä hetkellä tuntuma on se, että ei ihan hetkeen lähdetä näin pitkälle matkalle uudestaan, mutta mistä sitä ikinä tietää. Kiitos ja hei hei.